Mummodisko tarjoaa ennen kaikkea iloa, ystävyyttä ja osallisuutta ikäihmisille, ylisukupolvisuutta unohtamatta. Tule sellaisena kuin olet ja olet sen ikäinen kuin tunnet olevasi. Jaettu ilo, se on paras ilo. Että olet tuon tasan täällä. Ja tähän nämä koomikot persitti. No niin. Tyhypäivät. Onko tänne meidän toimiston tyhypäivät nyt sitten? Oot sä meidän uusi Ei. Perhana! Älä herra Jumala, anteeksi. Se on piippuska! Niin Nyt mä pöterryn. Ei ole todellista. Ai seistut Harrin päälle. Ei hitto! Mieskontakti tuli! Harri. Anteeksi. No niin. Anteeksi, Hartsa. Tää kuule, ei tää mikään. Tää on tämmönen Mummodiskon, tää on videokuvaus, tämmönen ryhmä ja me tehdään videokuvauksia. YouTubeen, niin. Eikö tää ottaa meidän virran tykypäivä? Ei sinne päinkään. Kuka sä oot? Mä oon Raija meidän toimistossa, hei. Ai niin kuin nykyään saa tehdä joku tämmöistä. No tehdään jotain tämmöistä jo. No niin. Raija, no Piepposka, sä oot täällä. Mitä sä teet tämmöisessä sängyssä? Oot sä joku sänky? Ei toistaiseksi vielä. Eikä. Tää on Mummodiskon tätä YouTube-videokuvausta tehdään täällä. Siis tupeen pääsee? Jupe pääsee. Oot sä tupessa? Olen. Mä en ole koskaan ollut tupessa. Pääseks mäkin tupeen? No pääset, joo. Kyllä mä tuun tupeen, jos mitä tästä täytyy tehdä No sä voit keksiä jotain, joo. Keksi jotain. Nyt tuli Nisko kanssa. Pitääkö tässä jotain veivata? Ei nyt vielä. Kato, ei tässä, kun tää on tämmönen vakavamielinen haastattelu ja tämmönen asiallinen homma. Joo. Kuule Piepposka, kun sä oot tonne räväkkä Mirkku, niin kuule saanko käyttää sua vähän niin kuin hyväkseen sitä hyvällä tavalla? Ole hyvä. Kun meillä on tosiaan tää tykypäivä, niin mä ajattelin, kun siellä saa kysyä meidän toimarilta mitä haluaa, niin mä olin valmistunut kysymyksiin, mä kysyn siltä, niin voinko mä harjoitella sun kanssa, mä kysyisin sulta nää kyssärit. Kysy vaan. Niin sit sä voit sanoa, että onko nää hyvät kyssärit, missä tää nyt oli, nyt mä rupesin jännittää julkisuuden. Monitehot, niin mä näen paremmin sit nää kyssärit, Sanoinko mä sua niinku tuikuksi vai tuijaksi vai Piepposka? Ihan miksikä vaan, Tuikku on lempinimi, mutta se Piepposka, niin se on niinku työnimi hyvä. Joo. Piepposka, no niin. Miltä reissunaisen laukku pitää sisällään? Mitä sulla on aina laukussa mukana reissunaisella? Mulla on aina omena, tenat, kynä, puhelin. Ei oo totta. Ja sitten ruisleipä. Ihan totta. Miksi sulla on just nää mukana? No kato, että verensokeri pysyy, ettei tule nälkä. Niin. Ja tenat arvaa, jos no se on sitä varten, niin, joo, sillä voi pyyhkiä hikeä, ottaa juuri näin, joo, ja leipää ja kynä sen takia, että nimenomaan niitä, se ainut luontoaseman mies, joka pakotetaan ottaa sen. Ai sulla on joku huotsikkajäppi. On se aina, joo, täytyy olla, kato. Pitää olla huotsikkajäppä. No se semmoinen yksi huttunen. Huttusen kanssa tiedät hommat. Kuule, mitä rakkauteen kautta erotiikkaan liittyvää asiaa olet jäänyt haikailemaan? Onko joku semmoinen, että perhana, kun se Leppäsen Masa, kun on pussannut sitä silloin siellä lavatansseissa, kyllä vieläkin kismittää. Onko joku tämän avoimesti? Kato ihan Lady, tässä kuunnellaan. Ei ole jäänyt. Mikä on jäänyt harmittamaan? Ei harmittaa. Hauska. Ei mitään harmituksia. Kato, niitähän tulee aina. Ei, mutta ei niitä kannata kuoleman vakavasti ottaa. Mutta onko joku, mitä sä et nyt haikailemaan, että oispa pitänyt sit kuitenkin lähteä sen porukan kanssa sinne? Ei ole. Mä oon mennyt. Sä oot tehnyt kaikki temput. Mä oon suurin piirtein kuin aasta ööhön. Kato, puhun tässä pitkällä kokemuksella. No nimimerkille ennenkin tanssinut. No sitten viimeinen kysymys. Tämä ajattelin vetää toimarille vähän sen humoristisen kysymyksen, vähän keventää tunnelmaa. Sä kato komediana, ymmärrätkö, miten ymmärrät? Kuule, jos sinä olisit jonkinlainen supersankari, niin mikä supersankari sä olisit? Mikä olisi sun nimi, supersankarin nimi, ja mikä olisi sun supervoima? Supervoima? Mä luulen, että supervoima mulla on luonnostaan, se on vatsan räväkkä toiminta. Vatsan räväkkä toiminta. Eli mikä se supersankarin nimi sitten on? Sitten se voisi olla vaikka Kuplapiepponen. Ei vitsi, näillä mä lähden kuule kyselemään sitten sillä meidän toimarilla. Mun on kyllä annettava sulle kuule joku palkinto, kuule sä oot niin ihana, kun sä pestit mua tässä hetken. Nyt siellä menee, Pirkko, oota mä tuun ihan just, täällä on Piepposka, mä eksyn huoneesi. Joo, mä tuun jos kohta tyhy. Vara mulle paikka eturivissa, mulla on kovat kysymykset täällä toimarille. Joo. Mä annan kuule sulle joku, kato kun sä puhuttiin siitä laukkuhommasta, niin mulla on laukus kuule aina mukana, tiedätkö tämmöiset varapikkarit. Kato tässä iässä, kun ei tiedä mihin joutuu, niin mä annan nää, kato sullekin voi olla kova päivä tulos tänään. Tää sopii hyvin siihen mun voima juttu. Ja väri on loistava. Väri on aistikas, aina toimii sopii tilanteeseen värikin hyvin. Kyllä, sä saat, kato, kun sä täällä koko päivän istut tämmöisessä jättisängyssä, niin slurahtaa enemmänkin. Niin pidä sä, mä lähden nyt mä tuun. Kaito ihana, että tavata sua. Kiva ja hyvää tykypäivää. Kuule, eikä muuta kuin jou.
Just aina se räppi. Sun pitää pidä se päällä, viitti päällä. Siitä lähtee räppä. Heippa Pienposka! Heippa heippa! Heippa! Hauskaa päivää! Jaha, nää laitetaan varmaan päähän. Hei, terve! Minna! No moi! Terve! Huhhuh. Lopo, me on odottanut sua täällä koko ajan. Missä sä oot ollut? Mä olin kuule ihan ajoissa tuolla alaovella, Niin. mutta täällä on tosi paljon näitä käytäviä täällä Klauskurissa. Mä kuule haahuilin tuolla joku hemmetin suunnistaja, mutta sit mä kuulin Ei. sun äänen ja sit löysin tänne vihdoin viimein. Ja täällä ollaan. Kyllä Joo, oli pikkainen hyvä. aamujumppa tossa. Tuossa joku Tuolla noin. pyörätti, joku vanhempi naisihminen, olisikohan se, törmäili siellä jotenkin. Tiedätkö, mä näin tuossa tullessa. Oliko se semmoinen, että silloin vähän sellainen silmällä siitä semmoinen beike, mikä tää on? Joo, semmoinen tavallinen. Joo, Joo, no oli kuule aina meitä tuossa semmoinen. naureskeli, me mennessä jotenkin päivitteli. Ja sitten kun se sanoi mun mielestä jotenkin Tuija tai jotain, mä ajattelin, pakko se olla täällä päin. No, Hän oli täällä ihmekeissi. No, mutta joka tapauksessa No, mä oon tervetuloa täällä tänne nyt. No niin. Mummudiskon kuule live. kiitos, diskoilemaan. No niin, diskoilemaan, mutta myöskin sitten vähän jutellaan kaikkia No, se on tämmöisiä. kiva. Tänne YouTube-kanavalle No tulee niin, sitten justiinsa. tämmöinen. Hei, nyt kysytään heti sulta, että miten sä yleensä päädyt tämmöiselle näyttelijä, viihdetaiteilija, tämmöiselle ja käsikirjoittaja tämmöiselle alalle? No kyllä mä lapsena mä tykkäsin niin kuin jo näytellä. Niin. Et olin semmoisissa koulun näissä näytelmäkerhoissa olin ja tämmöisissä. Ja sit mun äiti on kanssa harrastaja, näyttelijä ja isä on kaikissa mainoksissa ja tämmöisissä on pyörinyt. Mulla vähän sitä kautta vähän niin kuin tulee semmoista geeniperimää. No sitä kautta varmaan sit se niin kuin oli jo jossain vaiheessa aika selvää, että mä haluaisin näyttelijäksi. Mutta nyt mä oon katsonut mun semmoista, kun niitä babykirjoja, tiedän, Niin, lapsia. tiedän, Mä juu, oon katsonut joo. sieltä sitten, että miksi mä haluan, kun itsekin sai kirjoittaa. Mulla luki siellä, että mä haluan laulajaksi ja eläinlääkäriksi. Oi. Niin kuin näin. Mutta okei, tässä töissä saa onneksi laulaa, mutta sitten eläinlääkäri, mä oon allerginen kaikille eläimille, että se kyllä jäi sitten. Mutta sellaiset haaveet oli joskus. Mulla luki balettitanssija ja lähetyssaarnaaja. Mutta sitähän sä oot. Tavalla. Saarnaat täällä. Ihan kysyn, onko se, mistä päin sä oot syntyjään? Mä oon ihan kuule Helsinkiläinen ihan Voi. toisen polven kalliolainen. Aha, just Et en ole hirveän pitkälle päässyt. Missä mä tässä asun, niin mun isä on syntynyt vastapäiseen taloon. Että en ole hirveän just pitkälle en ole No, päässyt. kyllä me kestetään. Yrittäkää kestää tämäkin. Ja nyt voisi jo kysyä, kun sä oot niin monitoiminainen, että mitä kaikkea sä oot tällä alalla tehnyt? Mä oon kyllä tehnyt kaikenlaisia juttuja. Kyllähän se näytteleminen on se ensimmäinen asia. Mutta sitähän mä tykkään myös niin kuin opettaa. Ja sitä on tehnyt, kun mä kävin koulutuksen, että mä oon teatterimasun ohjaaja. Mä tykkään opettamisesta. Niin. Ja sitten tuossa kirjoittaminen on tullut sitten luontevana osana siihen mukaan ja samoin sitten ohjaaminen. Ja sitten mulla on näitä omia tämmöisiä asioita, mitä mä erityisesti tykkään täällä näyttämötaiteen alalla. Tykkään clowneria-asiasta. Mä oon ollut sairaalaklounina yli 15 vuotta. Joo. Sitten mä tykkään niin tehdä dragia, eli pukeutua mieheksi ja esiintyä. Ja samoin myös tehdä niin oikeita hahmoja, ei pelkästään vastata niin show-hahmoa. Ja sitten burleski tuli varmaan sellainen yli 10-15 vuotta tuli sitten kanssa. Teekö sä oikein burleski-tanssia? No kyllä mä sitäkin teen ja sitten mä juonnan niitä juttuja ja tämmöiset asiat mua niin kuin kiinnostaa. Vähän niin kuin tänne alakulttuuriasiat tässä. Just, ja se onkin aika siis, se on valtava alue, kun rupeaa miettimään, mitä kaikkea on. siellä on. Ja sitten jotenkin mä oon ollut siinä onnellisessa asemassa, että mua aina pyydetään kaikkiin ihmejuttuihin, siis niin kuin, että kaikkea ei varmaan pyydetä ja kaikki varmaan menisikään. Esimerkiksi mä oon ollut tuolla luonnonmukaista eli naturalisten vuosijuhlassa esiintymässä parina vuonna. Oliko sulla mitään päällä? No, tämä oli mielenkiintoista, koska he sanoivat, he eivät oleta tietenkään sitä, että mä olisin alasti, vaikka he ovat. Ja sitten mäkin ajattelin, että siellä on kaikki alasti, mutta kun oli juhlan, heillä oli mielettömiä kaikkia koruja, body paintingia ja kaikkea näin. No sitten varmuuden vuoksi mä pidin itse niin kuin alasti, mutta mulla oli se mekko päällä. Mä ajattelin, jos tilanne vaatii, niin mä hutautan sen mekon pois sitten, että olisi kivempi. No siinä mä sitten vähän aikaa esiinnyin, mä ajattelin, että paskat, mitä minäkin tällä vaatteet päällä. Mä otin sen mekon pois sinne ja hurrasi ja hulluna yes. Ja sitten mä painelin siellä niin kuin nakkena menemään. Joo, kannattaa ensi kerralla. Meillä oli burleskitanssijoita Mummudiskossa on Joo, ollut pari niin kertaa. on ollut. Joo, Jumala, tunnen soikki, heitä. kuule, tätä mä odotan, kun sä laitat ne tupsut, kato näihin, sitten osaat pyörittää eri suuntiin niitä tupsuja. Se onkin vaikea se eri suuntaan, kyllä samaan suuntaan Niin, joo. No, mutta eri suuntaan se on kuule vaikea. Eri suuntaan, joo. Siinä Kyllä, pitää tisseissäkin vähän liikkuvuutta, jos on sellaiset nysät, niin ei ne pyöri mihinkään. Kyllä se on tekniikkalaji. Tekniikkalaji. Että kyllä me jokaisesta saadaan burleskitanssia, sustakin saadaan. Hei, niin tästä tuleekin hienosti johdatteleen. Mitä sun mielestä on näyttelijän glamour? No
kun siitä aina kun ihmiset ajattelee, että se näyttelijän elämä on tosi niinku glamouria, niin on se kyllä niinku kaikkea muuta. Et saattaa olla jotain pieniä glamourihetkiä, jos joku ajattelee jotain niinku gaalaa tai palkintohommaa tässä, että silloin se on ehkä sitä glamouria, kun meikit hyviä, jotkut kivat vaatteet, mutta kyllä mä ainakin tämmöisenä keikkalaisena ajattelen sitä, että glamour on se, että jos esimerkiksi siellä takahuoneessa olisi vaikka sitä teetä tai joku pullo, niin mä oon hirveän iloinen, että ei vitsi, joku on ajatellut mua sen verran tänne laittanut jonkun. Tai tämä vesilasi on täällä näin minulle, että joku on ajatellut mua edes hetken. Mun mielestä se on jo niinku ihana asia. Onko sulla mitään tämmöisiä makeita, kivoja muistoja? Ja, no, on! No niin, varmaan sullakin on. Kaikkea mokaa tai onnistumista tai mitä TV:stä, teatterista, keikalta, jotain. No jos mä nyt muutaman tässä kerron. No yksi kerta oli semmoinen, menin siis keikalle. Yksi mun kaveri sanoi, että mihin se täyttää vuosia, että he pitää semmoisessa kalliolaisessa baarissa. Ne tuli sitten sinne yllätyksenä vähän semmoiseksi niin bubiruusuksi ja sit rupeat niin vasta esiintymään. Näin. No hän kertoi sitten sille ravintolan omissa, että tämmöinen on tulossa ja näin. No mä sitten laittaudun himassa, niin mulla oli aamuntakin päällä ja sen alla joku yöpaita ja vähän rintaliiviäkin ne näkyy ja vähän tukkatötteröllä, että oli vähän niin näin. Ja tulin sitten sinne ihan pokkana sinne baaritiskillä tilasin lonkeron ja siinä rupesin sitä juomaan. Sitten mä rupesin jotenkin huutelemaan niin sille vaikka Matti, että hei Matti, että mikäs meidänkin täällä on, että täällä on vähän niin kuin näin. Niin sitten se omistaja tulee mulle, että sinun täytyy mennä pois täältä, että sinä voi olla täällä. Mä sanoin, niin, mutta mä oon esiinnyt. Ei, ja nyt sä pilat nämä syntymäpäivät. Sitten se vei mut ulos sieltä mun omalta keikalta. Mä sanoin, että hei, mä oon nyt esiintymässä täällä. Eli mut poistettiin mun omalta keikaltani. Onko sulla teatterissa mitään sattunut kompaa tai tämmöistä? Onhan mulla teatteriskin varmaan kaikenlaista. Että on unohtunut repliikki. Mun piti kerran sanoa, mä muistan, että tämä kyllä mun piti sanoa, se oli se kohtauksen loppu, mun piti sanoa hyvää yötä, mutta mä en tiedä, mun suusta tuli hyvää joulua. En tiedä, miksi mä repesin itse. Ja siis mä repesin ihan täydellisesti, yleisö repesi, sitten se oli 5 minuuttia yleistä hysteriaa ennen kuin sitten niinku pystyttiin jatkamaan. En tiedä, mistä se tuli. Että tämmöistä sitä voi välillä tulla. Voi. Omalla tavalla yleisöä tykkää välillä tosi herkkuja. Nehän rakastaa niin sitä. Rakastaa, niin vaikka niinku ei se ole tarkoituskaan, mutta en tiedä. Sun päähän on ihmeellinen, sieltä saattaa tulla mitä. Mistä se huumori sulle syntyy? No, tämä on nyt tosi iso kysymys, mutta ajatellaan näin nyt globaalisti, niin sehän on myös hyvin kulttuurisidonnainen välillä. Tuntuu, että missä kulttuurissa on millainenkin, mutta kyllähän se huumori, kun mä joskus niin miettinyt, mä oon pitänyt jotain tämmöisiä sketsikursseja ja sitten olen miettinyt, että itsekin, että mistä kaikkea se on, niin onhan että niitä eri tapoja, mitä voi kukaan vaan tehdä. Että voi niin kuin asioita liioitella, voi esimerkiksi, siitä tulee huumoria, tai että tekee väärässä kontekstissa vääriä asioita, että nauraa kirkossa, se on heti jollakin mielestä tosi hauskaa, koska se on vakava paikka. Mutta yleensä on pieniä havaintoja meistä ihmisistä, ja niitä voi sitten laittaa erilaisiin paikkoihin ja eri tavalla niin kuin käsitellä ja hahmon kautta ottaa esille. Että kyllä se on mun mielestä sellainen, ja sitten sellainen välillä pelkästään ihmisten niin kuin kasvot ja eleet ja oleminen voi olla todella semmoinen yhtäkkiä, sellainen, mikä rupeaa naurattaa ihan hirveästi. En tiedä, mistä se saattaa tulla. Mutta se on joku sellainen alintajunta homma. Ja mä oon joskus miettinyt sitä, että niin miten se huumori syntyy. Mä ajattelin, niin kuin pieni lapsi, kun se opettelee syömään. Sehän syö niin, se kaikki menee pitkin naamasta. Vanhempia niin naurattaa, kun se ei niin osu. Se ei itse tajua, että se on niin humoristista, kun se osuu. Mutta sitten kun hän oppii syömään, ja sen jälkeen, jos hän tahalleen tekee näin, silloin itsekin tajuu, että nyt tämä on hauskaa, kun tietää, miten asia pitää mennä oikein. Kun se ei mene, niin sitten hän tajuaa, että nyt tämä on niin sitä huumoria sitten. Mikä sun mielestä on huumorin merkitys sun elämässä yleensä? Mikä sen merkitys? No se on tosi tärkeä merkitys. Tässä elämässä tapahtuu kaikenlaista. Mun mielestä pitäisi jotenkin välillä, musta tuntuu, että silloin kun asiat on niin kuin liian, niin kuin, tai on tosi vakavia, niin silloin just monta kertaa käy naurattamaan, tai en tiedä, tarkoittaa, että mä jotenkin hulluna nauraa, mutta välillä semmoisessa tosi vakavuudessa on joku huumorin siemen. Ja mun mielestä niin kuin, vaikka kuinka hirveitä asioita niin tapahtuu, niin pitäisi ne välillä niin kuin, vähän niin kuin etännyttää ja katsoa. Niin kuin Chaplin mun mielestä joskus sanoi, että kun joku karmea asia tapahtuu, niin se on siinä hetkessä on tragedia, mutta kun se on vähän ajan päästä katsoa näin, niin se on komedia. Välimatka, joo. Ja seuraava asia, jota sulta kysyn, on ikääntyminen. No just. No niin. Miten sä itse suhtaudut omaan ikääntymiseen, sanotaan näin? No sanotaanpa näin, että olen huomannut, että keho ei ole enää niin kuin 20-vuotias, ei enää palaudu samalla tavalla. Se ärsyttää, kun rupeaa tulemaan niin kuin vaivoja, kun mieli kumminkin laukkaa, vaikka missä on hirveästi kaikkea, mitä haluaisi tehdä ja juttuja. Se on niin kuin se ärsyttävä homma. Että vähän niin kuin sieltä ja täältä, kun ihmiset vitsailee, että aamulla ja katsotaan, mitä paikkaa kolottaa, niin on se välillä vähän semmoista. Kun just joku yhden asian saa jotenkin korjattu, niin sitten rupeakin joku toinen asia vähän niin kuin tulemaan krempaan. Se on ihan niin kuin perseestä suoraan. Suoraan sanoen. Se on. Kumminkin niin kuin pää tekisi vaikka mitä ja sitten niin kuin
jotenkin jollakin tavalla tajuaa myös oman rajallisuutensa, että ei voi enää tehdä 20-tuntisia työpäiviä, vaikka niitäkin teki vaan 25. Niin, nimenomaan. Että vaikka sitten, jos tekee, niin täytyy aina miettiä, että täytyy olla niitä palautumispäiviä. Että ei voi tehdä ihan semmoisen tahtiin kuin ennen. Vaikka haluaisi, vaikka niin on intoa mennä sinne. Mutta onko se huomannut niin henkisellä puolella mitään niin maailman kuva on muuttunut? Olen, jotain? Mä mietin joka päivä kuolemaa. Niin, no. Siltä käytä siihen tuntikausia miettimään, mutta siltä vaan, että on tullut tajuamis sen, että nyt koko ajan on kilometriä enemmän takana kuin ehkä edessä. Ja niin. Jotenkin sitä katovaisuutta, kun lapsi kasvaa, hän on nyt jo aikuinen. Minkä ikäinen? Just täytti 18 heinäkuussa. Että tämmöisissä asioissa ja sitten omat vanhemmat rupeaa olemaan jo vanhoja, niin kyllä nämä asiat jotenkin on joka päivä jollakin tavalla läsnä tai käy mielessä. Minkälaista tulevaisuuden vanhustyötä sä toivoisit, jos sä joutuisit esimerkiksi tämmöiseen asumispalveluun tai tämmöiseen hoitokotiin tai tämmöiseen, niin minkälaista huolenpitoa tai toimintaa sä haluaisit? No, kyllä mä haluaisin elää semmoista oman näköistä elämää siellä. Että asioita, mistä mä pidän, että mä saisin edelleen jatkaa asioiden tekemistä, ettei niin kuin mua pakotettaisiin virkkauskerhoon, vaikka virkaus oli ihan mahtavaa. Mä en iso osa virkata, mä en ole hirveän intohimoinen virkkaaja todellakaan, vaan että mä saisin tehdä semmoisia asioita, mitä mua edelleen kiinnostaa. Ja saisin kuunnella niitä musaa, että ei tarvitse kuunnella mummon vanhaa kaappikelloa heti, kun 70 pitää ruveta kuuntelemaan jotain vanhoja. Mä haluan kuunnella niitä samoja 80-90-luvun hittejä kuin ennenkin. Baila, joo. Niin, että jotenkin että niin ihmisen kohtaista ja ihmisläheistä, että mitä mä haluan tehdä, koska niin paljon yhteiskunnassa tehdään asioita, että ulkopuolelta määrätään, että noi varmaan tykkäisi tästä. Ja sitten tehdään näin. Miksi ei kysytä ihmisiltä, mitä te haluatte itse? Mä muistan, että Sisipuutarhuri ohjelmaa tehtiin, että tässä on tosi monta vuotta, niin me oltiin ensimmäisenä meillä oli siinä yhdessä oli sen vanhusten talon jakso, missä se piha kunnostettiin. Sitten meille tuli tuonne miesten burleskin-ryhmä esiintymään sinne. Ja oli kaikki tyypit, täältä oli siis ennen kuin Hanksit oli esiintymässä, tämä oli 7 vuotta sitten, niin ne kaikki mummot ja papat sanoivat, että tämä on ollut paras päivä. Ja sitten osa niistä oli vielä niin drageissa, ne oli naisia. Ja kundit sitten paljastui mieheksi. Me lopussa niin tanssittiin, ne oli ihan, että mä olin ihmiset, että me halutaan tällaista. Ei, me halutaan se. Sitten niillä alkoi joku virren lausuntakerho sitten sen jälkeen. Ne oli ihan niin kuin antikliimaksi. Ei mitään pahaa siinäkään, jos tykkää se on, mutta oli ihan, että miksi? Mä haluan semmoista menoa, mitä on ollut vaihtelua erilaisuutta. Kyllä, juuri. Siksi mummodiskaan on mahtava konsepti. Me ollaan juurikin, veit jalat suusta juuri tässä asiasta. Näin. Pyrimme juuri siihen, että yksilöllisyyteen ja kaikkeen tähän, mitä sä sanot. Että oikein hienoa, että hyvä lähettiläs meidän asialle ja tälle meidän tulevaisuudelle. No mä toivon, että minun lapset ja muut lapset siitä niin tajuavat, että me halutaan tämmöistä touhua. Joo, kun tässä on ollut puhetta useamman kanssa siitä, että me toivottaisiin, että rakennettaisiin semmoisia, sanotaan mummo- tai eläkeläiskortteleita, jossa jokainen asuu oman näköistä se elämää, mutta on palvelut, on kaupat lähellä sitä ja tätä ja voit mennä sillä lapsia voi olla, että tämä tulisi rakentamisessa eikä pistetä keskelle mettää kuin vanhainkotia johonkin. Kuuset on ihan kivoja, mutta ei niin joka päivä katsoa samaa kuusta. Että siinä olisi sitä elämää ympärillä ja kuitenkin sä olisit turvassa ja että se hoiva olisi siinä lähellä. Niin tämmöisiähän on maailmalla. On nyt yhteisötalo, muun muassa Jätkäsaaressa on yhteisötalo, missä asuu just opiskelijoita ja vanhuksia eri ikäisiä. Ja siellä on kaikki kohtaa toisensa yhteisiä tiloja heillä ja muita. Mun mielestä se olisi ihan mahtava semmoinen. Ja mikä sun on elämässäsi oma motto? No mun motto on ollut aina tämmöinen, aina, en mä muista milloin mä oon tämän tekstin varmaan monta vuotta sitten, että elämä pitää ottaa vakavasti, mutta ei pidä elää vakavasti. Hyvä on. Eikö se ole vähän näin? Loistava Kyllä. Juttu. Joo. Tämä pitää itsensä hengissä, mutta niin siitä ei pidä niin olla liian vakavat. Voi pitää kulutella. Ei. Tosi nurkkaa, eikö niin? Just näin. No, sanotaan näin. Kiitoksia. Kiitoksia sulle, Minna, hirveästi. Kiitos. Tästä potkisin tällä polveita sen joutessa, niin katsotaan, että onko refleksiä. Joo. Että tässä meillä oli Minna Kivelä, ihana näyttelijä, taiteilija, muusikko, monitaiteilija, elämäntaiteilija. Kiitos. Kiitos Tuija. Minun täytyy vielä sanoa, että kiitokset kaikille. Ja jos todellakin tykkäsit tästä meidän videosta, peukuta meitä ja siinä alhaalla olevan kommentin kenttään voit kirjoittaa kommentin, tykkäsit tai et, ja myöskin kommentoi jotain hauskoja tapahtumia, mitä on itsellesi sattunut, tai oletko sä nähnyt meidät molemmat jossain keikalla näin. Niin voi kaikki kirjoittaa sinne. Ja muista tilata tämä Mummodiskon YouTube-kanava. Sehän on siis se, kuten toistan, ilmainen. Sieltä löytyy hupia kuule kaiken näköiseen menoon. Terve. Lisätietoa Mummodiskon toiminnasta löydät mummodisko.fi Facebook-sivuilta Mummodisko ja Instagram-tililtä @mummodisko. Tervetuloa Mummodiskoon!